Terve! Terve sinulle hyvä katselija, kuuntelija. Tässä videossa puhun pikkasen siitä, että millaisen HIFK:n minä kannattajana haluaisin ja vähän siitä, että mitä on pielessä ja mitä voisi olla hyvä tehdä, jotta tämä kyseinen organisaatio kehittyisi ja voisi olla menestyksekäs. Minun mielestäni IFK on SM-liigan Ferrari ja tällä ajan sitä takaa, että tämä on mun mielestä suurin ja kaunein seura, mitä Suomessa on. Ja voidaan aina kysellä, että onko IFK suurseura. No, se riippuu mistä näkökulmasta asiaa katsotaan. Jos puhutaan menestyksen kannalta, niin ei, koska IFK rakentaa surkeita joukkueita nykyään. Mutta potentiaalisesti ja statukseltaan IFK on kuin Ferrari, joka ei ole vuosiin voittanut maailmanmestaruutta ja menestynyt niin kuin olettaa sopisi, mutta se legendaarisuus ja kaikki mitä siinä on takana, niin minun mielestäni myös takaa sen, että on sitten kysymys tästä Ferrarista tai sitten tässä tapauksessa IFKsta, niin tulevaisuuden näkymät voivat erittäinkin hyvät olla ja vain taivas on rajana tälle seuralle. Haluan tässä kuitenkin muistuttaa yhden asian. Mä olen vain kannattaja ja en sano, että kaikki mitä tässä ehdotan on näin helppoa. Enkä sano, että jos olisin joku johtaja tai pomo, että olisin osannut asiat tehdä oikein. Mutta mielestäni kannattajana minulla on oikeus näihin ajatuksiini ja arvostella tietysti hyvässä hengessä päätöksiä ja toimintatapoja, mitä tässä kyseisessä seurassa harrastetaan. Mutta mennäänpä ensimmäiseen kahdesta aiheestani, joka on tällainen kuin identiteetti. Kaikilla menestyvillä organisaatioilla on jonkinlainen identiteetti, näky, vai miksi sitä haluakaan kutsua. Se voi koostua esimerkiksi jostain vaikkapa muutamasta eri pointista, joihin he tähtäävät, sloganista ja niin edespäin. Ja IFKlla on tietysti oma brändinsä, me ollaan punainen, me ollaan Helsingistä, stadista, on tämä historia ja näin päin pois, mutta mielestäni tämä on turhan epämääräinen kuitenkin, mitä IFKlla on, että erityisesti sen pitäisi tuohon kaukaloon jotenkin hahmottua ja tulla jotenkin esiin sieltä, että minkälaista jääkiekkoa HIFK pelaa, koska mä voin rehellisesti sanoa, että mulla ei ole aavistustakaan, mikä se on. Se on joku, siis yleensä se on ollut tämmöinen niin sanottu brändijääkiekko, on ollut fyysistä, urheilullista, taitavaa ja näin päin pois. Ja menestys mielestäni kuuluu IFK:hon niin sanottuun brändin, jos sitä sanaa nyt haluaa käyttää, ei sitä tarvitse käyttää, mutta mielestäni nämä muun muassa kuuluvat IFK:n identiteettiin, mutta jos miettii nykyään, niin onko näistäkään hirveästi jäljellä. Mielestäni IFK tarvitsisi selkeän suunnan, että mikä me ollaan, muu kuin tämmöiset yleishöttö, stadilaisuus, punainen ja näin päin pois, fyysinen. Esimerkiksi miten sitä fyysisyyttä toteutetaan ja näin päin pois. Jos miettii ihan vaikka pelitapaa ja joukkueen rakennusta, niin ne on mun mielestä heitellyt aivan niin kuin lähes kaudesta toiseen. Tuli mieleen tuossa yksi, tänään kun mietin, niin taisi olla Raimo Summasen kausi 2013-2014. Valmentajana oli Summanen. Okei. Rami on Rami, tiedämme mitä siitä saadaan. Mitä tulee Summasen jälkeen valmentajaksi? Sitten tulee Törmänen. Mitä Törmäsen jälkeen? Selin Pikkarainen. Eli ymmärrättekö mitä haluan tällä sanoa? Summasesta Törmäseen kaksi mun käsittääkseni aika erilaista persoonaa, eri tavalla ajattelevaa. Ja sitten vielä Törmäsestä Pikkaraiseen. Tästä tämmöisestä Törmäsen vähän luomulätkästä ja semmoisesta, että antaa pelata ja nauttia. Sitten taas Selin Pikkarainen, järjestelmällinen, kurinalainen. Niin missään näissä ei ole mitään vikaa sinänsä, mutta että tämä taas odottaa se, että minkäänlaista punaista lankaa ei tunnu olevan, että mitä jääkiekkoa Helsingin IFK haluaa pelata.
Sama koskee pelaajapolitiikkaa. Minä en niin kuin näe minkäänlaista tapaa, miten niin kuin millaisia pelaajia hankitaan, millä tavoin se joukkue on rakennettu. Tuntuu, että joka kausi on pikkasen uusi tarina. Mä ehdotan, tämä on pelkkä ehdotus, ei sen tarvitse olla mikään tämmöinen, mitä mä sanon, mutta sanon nyt ehdotuksena, miten identiteettiä voisi esimerkiksi rakentaa, IFK:n peli-identiteettiä. Nythän on puhuttu paljon just kaikenlaista taistelemisesta ja jostain niin kuin mystisestä kovasta työstä ja sitkeydestä ja laadukkaasta arjesta, mutta nehän on ihan näitä tämmöisiä peruskulmakiviä, mitä jokainen tietysti pyrkii tekemään. Mutta että mikä on niin kuin nimenomaan se IFK-juttu. Ja mä ehdotan 3 sanaa, 3 pointtia, sehän on jo tuttu sieltä jostain antiikin Kreikan retoriikasta, ne jäävät hyvin mieleen 3 kohtaa. Käytetään paljon mainostamisesta ja tämmöisessä. Voisi olla esimerkiksi tällaiset sanat kuin nopea, hyökkäävä, aggressiivinen. Tämä oli vain esimerkki, ei tarvitse olla just tämä. Mutta esimerkiksi nuo 3 sanaa. Millainen on IFK:n peli-identiteetti? Otettaisiin vaikka tämmöiset 3 iskusanaa ja ruvettaisiin sitten rummuttamaan niitä. Pistetään jonnekin nettisivuille ylös otsikoksi ja ilmoitetaan, että tämä on IFK:n pelitapa. Siitä saataisiin heti vähän niin kuin lihaa luiden ympärille. Nyt se on vaan jotain mystistä brändikiekkoa, jossa taistellaan ja ollaan aggressiivisia, mutta niin kuin miten se ilmenee? Niin tässä nyt olisi 3, jotka mun mielestä aika hyvin sopii. Mun mielestä nopeus on erittäin hyvä asia jääkiekossa tietysti ja käsittääkseni aika hyvä niin kuin nykystandardeilla tärkeä. Mutta mun mielestä sopii IFK:n identiteettiin myös, että nopeushan tuo sitä viihdyttävää peliä, joka mun mielestä IFK:n tapauksessa on erityisen tärkeä. Kaikki seurat tietysti haluaa pelata viihdyttävää yleensä. Mä en ole koskaan kuullut kenenkään sanoa, että me halutaan pelata tylsää jääkiekkoa, mutta siis että mun mielestä se IFK:n kohdalla semmoinen tietty viihdearvo ja viihtelyys vielä korostuu suhteessa moneen muuhun seuraan. Nopeus toisi tätä viihdearvoa hyvin paljon. Se myös toisi tätä seuraavaa elementtiä, eli aggressiivisuutta. Ja se poikii taklauksia ynnä muuta. Nordis räjähtää ja syttyy. Kaikki nämä. Hyökkäävä on mun mielestä 3, se liittyy tähän viihdearvoon. Mun mielestä IFK:n identiteettiin kuuluu hyökkäävä jääkiekko, ei puolustava. Ja olen pettynyt siihen, että nyt ollaan, esimerkiksi viime kauden teema oli puolustava jääkiekko, ja se ei ole niin kuin siis, en mä ole puolustavaa jääkiekkoa vastaan. Mutta mä mietin vaan IFK:n tapauksessa, niin minun mielestä se ei sovi IFK:n identiteettiin, vaan siihen on aina kuulunut semmoinen hyökkäävä. Se, että tehdään paljon maaleja, maalilaulut soi Nordiksella ja yleisö räjähtää monta kertaa huutoon. Mun mielestä se kuuluu erityisen paljon IFK:n siihen identiteettiin. Tämmöiset esimerkiksi iskusanat kun laittaisi, niin heti tulisi niin kuin kaikille selväksi, että tätä me halutaan. Se tulisi kannattajille tiedoksi, pelaajat sisäistäisi sen paremmin, me tiedetään, että tätä me halutaan. Kun on vaikea hetki, joukkue ajautuu 3 tappion syöksykierteeseen, niin mikä lohduttaa ja on auttaa siellä selkäytimessä, ai niin, nopea, hyökkäävä, aggressiivinen. Se on sellainen tuki ja selkäranka, joka auttaa, kun on identiteetti, niin sen päälle on helppo rakentaa ja sitten on helppo harjoitella ja näin päin pois. Sitten mä haluaisin, mun mielestä tärkeää on tämä, mä en tästä nyt puhu paljon, mutta tämä omien puolustaminen on hirveän tärkeää. Kaikenlaiset tulee kahakoita tai tämmöisiä, niin olen kyllä todella murheellisena seurannut, kun IFK:n pelaajaa vahingoitetaan, niin tahallisesti tai tahattomasti, niin olen nähnyt sitä, varsinkin tätä tapahtui valitettavasti Jarno Pikkaraisen aikakaudella, muistaakseni hyvin paljon, niin pelaajat jäävät ihmettelemään siihen, niin se oli todella sitä oli todella inhottavaa katsoa ja se on todella paljon tämän seuran arvoja vastaan, semmoisena kuin mä oon IFK:n ymmärtänyt. Et mun mielestä tämä pitää saada ilman muuta kuntoon ainakin ja se on yksi. Ja haluan sanoa, että IFK:n
pelityyliin kuuluu fyysisyys, kovuus, kovat taklaukset, jolla tuotetaan vastustajalle kipua oikealla tavalla, ei vahingoittamalla. Tuotetaan vastustajalle kipua, pientä henkistä stressiä ynnä muuta, ja joka sytyttää yleisöä, ja Helsingin jäähallista tulee jollain lailla vaikea paikka vastustajalle. Ja en pysty näkemään, miksi se olisi millään lailla menestymisen esteenä. Päinvastoin IFK:lla olisi oma tyyli, jolla se menisi, joka vetoaisi hyvin paljon myös pelaajapolitiikassa ja muussa, kun uusia pelaajia hankitaan. Ja se toisi entisestään IFK:n arvoa nostaisi. Että me ollaan tässä mielessä vähän erilaisia. Halutaan oikein tätä meidän identiteettiämme niin kuin nostaa. Nyt IFK on pudonnut harmaaseen massaan hyvin pitkälti. En katso olevani suuri jääkiekkoasiantuntija, mutta muun muassa Ismo Lehkonen sanoi mielestäni hyvin, että mikä estää, miksei voisi voittaa viihdyttävällä tavalla, miksei voisi voittaa aggressiivisella ja fyysisellä lätkellä. Ja IFK voi todellakin voittaa näin. Jos haluaa sanoa, että IFK pitää sellaisesta, tai nykyjääkiekossa pitää sellaisesta luopua, niin katsokaa IFK-menestystä viime vuosilta. Niin ei se ainakaan näin päin ole toiminut. Joten tämä tästä identiteetistä. Muutama sana joukkueen rakenteesta. Tuntuu, että joka vuosi todellakin on pikkasen uusi tarina. Ei ole semmoista tietynlaista toisteisuutta tuossa joukkueen rakenteesta. Puhuinkin tuossa jo valmentajista ja siitä, miten hankitaan erityylisiä valmentajia koko ajan. Pitäisi olla, tai mielestäni pitäisi olla samantyyppinen valmentaja, samanlainen pelifilosofia, jota viedään ja rakennetaan vuodesta toiseen. Katsokaa Tapparaa viime vuosilta, Kärppiä tuossa 2000-luvun, mitä vuosia tuossa nyt voi olla, Kari Jalonen, Kari Heikkilä, YMS. Siellä oli se tietty identiteetti, mitä vietiin Jyp 2010-luvun paikkeilla. Niin selkeä identiteetti ja valmentaja saattoi vaihtua, mutta se tietty tyyli pysyi kuitenkin. Materiaali, jos nyt lähtisimme sitten vaikka tällä nopea, hyökkäävä, aggressiivinen linjalla, niin materiaali sitten tietysti rakennettaisiin sen mukaisesti. Nopeita pelaajia ennen kaikkea. Sitten esitän tällaisen ajatuksen, että minun mielestäni nimenomaan tässä IFK:n tapauksessa niin maalivahti ja puolustus korostuu kaikkein eniten. Ja perustelen sitä sillä lailla, että IFK:ssa on suuremmat paineet kuin missään muussa seurassa. Ja kun puhutaan, se koskee melkein mitä tahansa pallopeliä, kun puhutaan tämmöistä painetilaa, niin mihin se paine kohdistuu kaikkein eniten, niin yleensä varsinkin tämmöisessä jääkiekossa ne kriittisimmät alueet on nähdäkseni maalivahti ja puolustus. Niihin kohdistuu kaikkein eniten tämmöistä pelkoa virheistä ja näin päin pois. Sen takia mielestäni tässä seurassa voisi olla korostuneen tärkeää panostaa näihin kahteen alueeseen. Ja se antaisi sitten, jos maalivahti- ja puolustusosasto on kunnossa, se antaisi tietynlaista selkärankaa ja tukea sitten hyökkäysosastolle toteuttaa omia asioitaan ja ottaisi semmoista tiettyä painolastia pois hyökkäjiltä ja toteuttaa sitten omia asioitaan. Tästä muuten vielä tästä painekattilasta sen verran, että IFK:ta vastaan joukkueet pelaavat vielä kovempaa kuin muita joukkueita vastaan SM-liigassa, vielä aavistuksen verran kovempaa. Ja se on tietyllä tapaa epäreilu asetelma IFK:n pelaajille, mutta se on toisaalta se hinta, mikä on maksettava, että saa pelata tässä seurassa. Se on juuri osa sitä haastetta. Niin näkisin, että maalivahtipuolustus on kun joukkuetta kasataan ja rakennetaan ja panostetaan rahallisesti, nämä voisivat olla ne tärkeimmät ehkä kuitenkin sitten. Mutta tietysti vahva joukkue halutaan jo kokonaisuudelta totta kai. Nuorten sisäänajo. Mä kattelin jalkapallosta
2000-luvun alussa Real Madridilla oli tämmöinen pelifilosofia, jota olen miettinyt. Tämä on vain ehdotus, mutta tämä voisi mahdollistaa nuorten pelaajien paremman esiinmarssin ja käyttämisen. Jalkapallojoukkueen Real Madridilla oli tämmöinen pelifilosofia kuin Zidanes y Pavones. En tiedä osasinko lausua oikein, mutta suomennettuna Zidanet ja Pavonit, joka tarkoitti sitä, että oli näitä mestareita. Zinedine Zidane, joka saattaa olla maailmanhistorian jopa paras keskikenttäpelaaja, suuri megatähti Real Madridissa. Ja sitten oma nuori Pavon, joka oli siellä nousussa puolustajana. Ajatus oli tämä suurin piirtein, kun joukkuetta kasattiin, että hankitaan näitä aivan top tähtiä, mutta sitten heidän rinnalleen tämmöisiä omia kasvattajia ja nuoria pelaajia. Tässä tapauksessa se oli käsittääkseni niin, että nämä Pavonit edusti vähän niin kuin puolustusta ja sitten hyökkäykseen näitä megastaroja. No, tätä puolta en ota siihen, mutta näkisin, että IFK voisi tällä tavoin hyödyntää sitä, että hankittaisiin näitä aivan top pelaajia, SM-liigan 1-2 ketjun pelaajia. Ja sitten alemmat ketjut täytettäisiin näillä nuorilla pelaajilla, tai täytettäisiin, mutta siis käytettäisiin siellä niitä. Tämä sulkisi pois jonkun verran tämmöisiä kolmosketjutason pelaajia. Esimerkiksi tulee mieleen tasoltaan vaikka Joni Ikonen, Joonas Rask. No Rask vähän eri asia, hän on tämmöinen IFK-lainen, mutta saatte kiinni. Ehkä niin kuin tämän tasoisia pelaajia, niin tämä ajatusmalli sitten sulkisi pois. Mutta tämä mahdollistaisi sen, että voisi samaan aikaan rakentaa kovan joukkueen kovista tähdistä, mutta sitten kuitenkin samaan aikaan olisi näitä nuoria. Mitä sanotte? Tämä nyt vaan yksi ehdotus, mutta jos niitä nuoria nyt halutaan saada, niin tämä voisi olla se tapa jolla joukkue kuitenkaan ei olisi liian heikko tai junnupainotteinen, vaan siellä olisi, jos nyt haluaa suomen kieleen tuoda, tämä voisi olla tämmöinen kankeasti sanottu Lehterät ja Kaskimäet asetelma. Eli aivan sinne ylimpään kärkeen kovimpia seppiä, siihen laitetaan se suurin rahamäärä, mitä pelaajabudjetissa on, ja alemmat ketjut sitten, siellä on näitä nuorempia kasvamassa, kehittymässä ja näin edespäin. Sanotaan, että ei nuoria pelaajia kannata laittaa nelosketjuun. Miksei? Mitä huonoa siinä on? Ja sitten jos ja kun loukkaantumisia tulee, mikä muuten on täysin käsittämätön juttu tässä seurassa, mutta siitä voidaan puhua joku toinen kerta ehkä. Jos ja kun niitä sitten tulee taas kerran, niin sittenpähän se peliaika taas nousee näillä nuorilla. Ja sitten mennään vuosi toisensa jälkeen ja nuori pelaaja voi nousta nelosketjusta kolmoseen, kolmosesta kakkoseen, kakkosesta ykköseen. No, ei se nyt näin yksinkertaisesti tietysti, ei se polku noin yksinkertaisesti mene, mutta kuitenkin tämä perusajatus. Ja nuoret pelaajat, mikä on tärkeintä? Raha. Onhan se hienoa, että on oma kasvatti ja mielestäni se on osa myös tätä seuran identiteettiä, että saataisiin omia miehiä, mutta rahahan se on. Ne on halpoja. Näin yksinkertaista se on. Voidaan saada halpoja hyviä sitten kun kehittyvät ja sitten mahdollisesti jopa hyvät siirtokorvaukset ja näin. Joten tässä muutamia ajatuksia joukkueen rakennuksesta. Tällä tavalla mä itse rakentaisin, mutta haluan edelleen sanoa, että mä oon vaan kannattaja. Tiedän, että se ei ole näin helppoa ja se on helppo huudella tästä. Voi olla, että jos itse olisin puikoissa, niin asiat ei niin hyvin menisi, mutta kuten sanoin, niin kannattajana kuitenkin oikeus heitellä näitä ajatuksia ja mielestäni jos mä nyt ihan pahasti olen hakuteillä, niin haluaisin silti kysellä seurajohdolta, että miksei ole minkäänlaista suunnitelmallisuutta siitä, miten joukkuetta rakennetaan, miksi joukkueet ovat niin erilaisia vuosi toisensa jälkeen, miksi valmentajat ovat erilaisia vuosi toisensa jälkeen, missä ovat nuoret. Tähän olisi kiva saada jonkinlaisia perusteita.
Ja näin, hyvät katsojat, olen sanottavani saanut sanottua. Haluan tosiaan korostaa, että olen vain kannattaja ja en pysty tietenkään tietämään aina kaikkea, mitä vaikkapa kulissien takana tehdään, mitä kaikkea on yritetty jo saada tähän seuraan ja näin päin pois. Mutta sen tiedon perusteella, mikä mulla on, niin näitä asioita arvioin. Vielä kerran sanon, että IFK on SM-liigan Ferrari ja se on mahdollista saada. Sillä on suurin potentiaali tehdä tästä Suomen suurin seura suurempi kuin mitä Tappara on tällä hetkellä, suurempi kuin mitä Kärpät on ollut joinakin vuosina ja niin edespäin. Mielestäni tässä seurassa on vielä enemmän potentiaalia olla aivan dominoiva liigajoukkue. Mutta mielestäni se tarvitsisi sitä, että seuralla on identiteetti kunnossa, minkälaista jääkiekkoa me pelaamme. Se ei ainakaan minulle ole selvinnyt. Jos IFK:lla on identiteetti, niin minun tekisi mieli kysyä, miksei se ole mulle selvä. Jos joku kysyy, mikä on IFK-identiteetti, mä sanon ihan rehellisesti, että mulla ei ole aavistustakaan. Tai on mulla nyt joitakin tämmöisiä muutamia tiedon murusia, mutta ne on hyvin epämääräisesti leijuu tuolla ilmassa. Että on aggressiivisuutta, on kovaa työntekoa, stadilaisuus, mutta ne on hyvin tämmöisiä irrallaan olevia osia. Että puuttuu semmoinen tietty selkeä suunta, ei ainakaan mulle selvinnyt, että mihin suuntaan tätä seuraa viedään. Tämä oli se yksi identiteetti ja toinen joukkueen rakenne, jonkinlainen selkeys, että miten se joukkue rakennetaan. Ja tässä ehdotin muun muassa, että panostettaisiin nimenomaan maalivahti- ja puolustusosastoon, koska tämä painetaso, mikä tähän seuraan kohdistuu, on niin valtava, niin se voisi tuo osa-alue olla ehkä kaikkein tärkein. Ja sitten ehdotin systeemiä, jossa saataisiin samanaikaisesti nuorille peliaikaa ja sitten suurille tähdille. Ja nuorten peliajassa hienoa on se, että omat kasvatit pääsee esille, mutta ennen kaikkea sitten, että se on erinomainen taloudellinen ratkaisu. Ja mikä sen parempaa, jos saadaan kasvatettua joku nuori pelaaja kärkirooleihin maltillisella palkalla, niin sehän poikii sitten lisää sitten rahaa mahdollisille hankinnoille ja muutenkin auttaa monilla tavoin. Joten tämmöisiä ajatuksia minulla tässä ja kiitos kun katsoitte ja ei muuta kuin sitten alkavaa kautta kohden katsotaan miten Peltoselle ja kumppaneille käy.